Himmilä Haapajärveltä ja tää on niin iso hytti näissä, että Haapajärven kaupunkihan maksaa asumistukea noille fimmilöille.
Kiitoksia Marko ja kuka sua sitten seuraa? Piti sanoa ensin nimi ja kotipaikkakunta ja sitten vasta nyt asetettiin aikkuun. Joo. Aura. Niinhän sitä sanotaan, että loukkaantunut onnettomia. Eikä ne toimi sateella. Oli pakko varmuuden vuoksi tulla 400 kilometriä ja ottaa koeajo jatkuvaan sateeseen. Kyllä se vaan periaatteessa. Eli mun auto on täällä keskemmällä tää vihreä, missä on konepeltiä auki. Ja mä oon luvannut, että morjestankaa varsin sujuvasti. Mutta oman mielinen auto. Mä sullekin esitän sen lisäkysymyksen, eli jos sun pitäisi tehdä slogani, että miksi pitää ostaa Vauxhall, niin mikä se olisi? Muutamalla sanoa. No tämän ja museokatu. Tämä on sikäli erikoinen malli, että tämä on automaattilaatikolla ja johtunee siitä, että edellinen omistaja on ollut jalkainvaliidi ja on joo, se on siis 6 vuosimallia 86, melkein viimeinen tai sitten jonkun verran seuraa, Kyllä. Näin siis kertoili Hannu Aitto ja motocross-kuski 70-luvulta Oulaisista. Ja jos jollain missarin kuskilla on haine kuvassa, niin ne löytyy tuolta ilmoittautumisesta vastaan. Mutta nyt sitten siis varataan seuraamaan ja kova yleisö siirrytään ja Seppo Häkähäkkilä Oulaisella ja Haapavedelle. Ja lisää sekoreita. Pankaapa vähän sekorien laulua tähän laulanpäihin. Ja tämä uskollinen pariskunta on jälleen täällä. Ja Heikki Huttunen Renaultilla. Arvoisa yleisö, 2030 tapahtuu sekkien pojalla ihmeellisiä asioita Laminkalta ja hän on nyt tullut setorilla sitten, K-malliin setori. Ja näitä setorimme, pankaa setorilaulua vaan rohkeasti. Ja tervetuloa herra Liimatainen Jukka. Ahaa, nyt minä pongasin sinut. Kutsu on mennyt perille. Ja itse herra Kauppinen. Mulla on tätä traktoriparatimena. Mä oon upeasti entistänyt 2 putkella. Ja onko se Mr. Mäenpää suoraan Uruguaysta? Ari Mäenpää, Uruguayn poika. Meillä on Setorin käynnistynyt kapitaalisesti
Hannu edelleenkin. On koko ikäs oot ollut Hannu. Nekö antoi sulle semmosen nimen. No niin. Ja sitten on tuo Kaupin Jukka, tuossa on täällä yli 10 traktoria. Ja sitten tulee harvinainen Valmetti 1502. Näitä tehtiin 38 kappaletta. Sovitaan näin. Joo. Ja tämä on Ari Siiri ja Matias Vimmilä Haapajärveltä. Ja nää on niin iso hytti näissä, että Haapajärven kaupunkihan maksaa asumistukea noille Vimmilöille. Ja sitten Rekisan Kurikan Jussihan se on itse niin. Elikkä se on Kantti Jussin Manni, harvinainen 58 vuosimallia, erikoinen. Ja Piiparinen, hei! Ajapa varovasti siellä tuon sähköauton perässä.